Terve! Tänään olisi sitten toinen ruokinta ohjelmassa ja sitten täytyisi vaihtaa emo. Eli siellä on se yksi pesä, missä on ollut kauheasti kalkkisikiöä, etc. Niin siihen vaihdetaan nyt emo. Varmuuden vuoksi. Ei mene ensi kesäkin sit penkin alla sen takia. Ja sit se, että yleensäkin se pärjää sit. Mut joo. Vedetään vähän kampet niskaan, niin mennään kattoo mikä on niinku kupletin juoni. Mä olin jo hetken ihan varmaa, että mulla oli unohtunut tulitikut kotiin, mutta löytyi ne onneksi. Joo, eli tosiaan toi pesä, mihin on nyt tarkoitus emo vaihtaa, niin se on ollut keväällä. Tosi rauhallinen, ei se ole oikein kehittynyt. Ja sit siellä oli kesällä ihan hirveästi kalkkisikiöä. Ja mä saan aika hyvin sitä pesää, nyt kehittyy kyllä syksyksi, että se kyllä varmaan talvehtis ihan ok, jos se nyt antais olla. Et sinänsä siinä on kyllä pieni riski nyt vaihtaa se emo, mutta kun siellä on vieläkin sitä kalkkisikiöä hiukan, niin nyt vähän niin kuin varotoimenpiteenä niin ensi kesää ajatellen, että se sitten oikeasti kehittyisi ensi kesän keruukykyiseksi pesäksi, niin se vaihdetaan nyt se emo. Ja katsotaan tossa sit millainen se tapahtuu. Mihin mä laittaisin? Joo, eli tosiaan mulla oli nyt semmonen ajatus. Tää on se pesä, mihin tarvii vaihtaa emo. Ja mulla on nyt se yksi emo tossa mukana. Niin mulla on se yksi emo tossa mukana. Niin mä kurkkaan silti nyt ensin nopeasti noi kaikki muut pesät, että niissä on emo kunnossa. Mä laitan niihin ruokinnan ja sillä lailla, että ne on niinku kaikki puoli kunnossa. Eli ajatus on vähän semmonen, että jos nyt sattuu niin, että onkin vaikka emo huonona jossain, tai siis ei vaikka oo emo, niin mä voin nyt sen vielä käyttää se yhden emon, mikä mulla on. Niin kuin mä sanoin, että toi pärjäisi kyllä talven, vaikkei sitä emoa vaihtaa. Se on nyt niin kuin ensi kesää ajatellen, että siellä olisi se hyvä kevätkehitys sit varmemmin ja tollain. Sen takia sitä emoa nyt vaihdetaan, mutta se ei ole niin kuin välttämättömyys. Niin mä käyn nämä kaikki muut pesät nyt läpitte ja sit mä käyn vasta tohon viimeiseen ja näissä ei varmaan mitään, katsotaan jos näistä tulee jotain ihmeellistä, mutta ei näissä muuten mitään semmoista kummempaa pitäisi olla. Niin mennään sitten kattoo miten se tehdään se emon vaihto tohon vaan tohon yhteen pesään. Nyt on kaksi ensimmäistä, eli nämä tämän kesän jaokkeet niin käyty läpi ja näissä on kyllä tosi hyvä meno. Täällä on munia kummassakin ja nyt alkaa olemaan niinku porukkaakin oikeesti aika paljon. Vaikuttaa kyllä oikeesti tosi hyvältä. Siellä on nyt paljon porukkaa, toki siellä on varmaan niitä vanhoja lentomehiläisiä vielä aika paljon, mutta sit myös on niinku munintaa tosi paljon tai sikiöintiä, niin mä uskon, että näistä tulee tosi hyvät talvipesät vielä. Ei pitäisi jäädä siikkiin. Sitten kurkataan vielä tämä kesä vahvin pesä ja siirrytään emon vaihtoon sit sen jälkeen. Oho. Aivan täynnä porukkaa.
porukkaa tää. Mut hyvä. Kyllä siellä porukkaa vielä lähteekin. Sitten oltaisikin tässä päivä, sanotaanko jännittävimmässä osuudessa, eli emon vaihdos. Eli jos ette ole sattunut katsoa tätä mun aikaisempaa videoa, niin tää emo tulee tämmöisessä emokalikassa. Ja tuskin näkyy nyt siitä läpi, mutta tuolla näkyy tommonen sininen piste emon selässä. Tää laitetaan sitten ton pesään. Mut ensin meidän täytyy löytää se vanha emo täältä ja niksauttaa se ton pesäpohjalla hengiltä. Tää ei oo ehkä se mieluisin osuus tässä hommassa, mutta ei se auta. Sitten ei muuta kuin mä lähden penkoon tätä pesää läpi kehä kerrallaan ja koitan etsiä se emo. Tässä on vielä semmonen hienous, että tässä pesässä ei ole merkattua emoa, vaan se on sen omaa kantaa, keneltä mä oon tämän pesän ostanut, niin siinä on vähän hakemista aina, mutta ei se mitään. Kyllä se sieltä ennemmin tai myöhemmin löydetään. Mä voin nyt vielä näyttää tästä. Täällä näkyy niinku vieläkin kalkkisikiöä. Tuolla näkyy tommoista köpettynyt sikiöä tuolla. En välttämättä saa tohon kameraa kyllä millään, mutta siellä sitä kalkkisikiöä on. On tää nyt mun intaakin. Niin kuin sanottu, että kyllä tää varmaan talven pärjäis, mutta se on vaan tosiasia, että kyllä tässä on niinku tarkoitus hunajaakin tuottaa. Silloinkin kun etittiin täältä emoa, kun mä ostin nämä pesät, niin me käytiin silloinkin 2 kertaa tää pesä läpi. Joo, täälläkin on kalkkisikiöitä. Jonkun verrankin on. Tosi reikäinen toi sikiöala. Että ei oo niinku, ei oo oikein semmonen niinku selväkuvioinen toi sikiöintiala. Kalkkisikiö löytyy täältäkin aika paljon. Tuolta löytyy emo. Mikäs pois. Aha. Se on tuossa. Valitettavasti tässä on meidän emo ja sen kohtalo on nyt sitten päätyy pesän pohjalle. Se niksautetaan sit vaan tosta. Noin. Porukkaa on kyllä. On ihan kova luotto. Täällä on hyvin talvimehiläisiä. Tosiaan kun nyttenkin täällä on munia kyllä paljon. Et pieni katkohan siihen sikiöintiin tulee, mutta täällä on kyllä ihan kivasti nyt sikiöintiä. Mä koitan kattoo nyt kun mä oon täällä pesäpohjalle, että onko tän tippunut punkkei. Mulla on toi happo täällä, mutta ei tää nyt ihan hirveästi ainakaan näy. Noit on kyllä noit kalkkisikiöitä. Eli nyt kun tutkitaan tätä pesän pohjaa, niin täällä on tämmösiä kökkelöisiä. Nää on niitä kalkkisikiöitä. Mä en yhtäkkiä näe tosta läpi, että onks tuolla happopohja päällä punkkei. Mut sen näkee sit kun
Se haihtuu vieläkin toi liina. Nyt kun mulla on tää pesä tässä auki, niin mä otan tää vanha emon täältä. Mä laitan sen tän pohjalla. Nyt ne näkee, että helkkari, meidän emo on vähän heikos hapes. Sitten mä nostelen noin vanhat laatikot päälle. Nyt me ollaan sieltä saatu sitten se vanha emo poikke. Ja nyt meidän pitäisi antaa tää uusi emo, niin mä etin jonkun hyvät tikut. Kuulee heti. Tää on ihan eri kuulonen tää pesä. Huomaatteko? Tää ei pitänyt lainkaan tämmöstä, kun mä avasin tämän. Toki nyt kun mä oon vähän häirinnyt tätä, niin tää pitää tämmöstä. Mut ne alkaa pitää semmoista tuulettavaa suhinaa. Siinä kohtaa kun ne hiffaa, että heiltä puuttuu emo. Varsinkin kun ne näkee se siellä pohjalla, niin ne on sitä mieltä, että nyt ollaan pulassa. Mutta ei haittaa. Me otetaan täältä tämmönen. Toivottavasti tää mun tikkuni on tarpeeksi vahva. Tää näyttää kyllä vähän kämäseltä, mutta no on kyllä niin ahtaat noi välit, että yksi tärkeä juttu meinas unohtuu. Täällä on pohjassa tämmönen luukku. Niin otetaan se auki. Noin. Nää on porilaisia, italialaisia nää meikäläiset emot. Semmonen viidan tila. Niin ne miten se nyt sanotaan, myy emoja. Niin tää on sieltä. On niin näppärää käydyt osa lähellä hakees vaan emoja. Tuul tähän. Noin. Nyt se emo on siellä ja nyt ne saa rauhassa tutustua hetken aikaa noi vanhat mehiläiset tohon uuteen emoon. Sen takia siellä on semmonen se läpäal, mikä avattiin. Siinä on semmonen emoruoka, sokerimössö. Niin siinä menee vissiin hetki. Meneekö muutama päivä, että ne syö se auki. Ja viikon päästä sit tullaan katsomaan, että millään me kävi, että onks meillä muniva emo. Toivottavasti, koska sit meillä käy kalpat ja talve kanssa. Ne ei varmaan kerkee enää itselles tekee uutta emoa. No en tiedä kerkeeskö, mutta ei siitä ainakaan enää niinku munivaa tulis, koska se olisi niinku kuhnurit häädetään pois ja tapetaan, niin ei ne enää sitten pariudu ne uudet emot. Joo. Nyt mä pistän tämän ruokinnalle tai siis lisää ruokaa. Onhan tää nyt jo yksi 7 litraa on annettu ja nyt annetaan toiset. Mulla on niinku 30 litraa tarkoitus antaa. Mä oon nyt, tästä on 2 viikkoa kun mä annoin ekan ruuan. Niin mä luulen, että nyt mä tuun sillai tämän jälkeen, että mä tuun seuraavaksi viikon päästä katsomaan, että onko se emo lähtenyt munimaan. Sitten mä annan samalla taas 7 litraa ruokaa, niin sittenhän siellä on 21 litraa talviruokaa annettu. Sitten mä tuun varmaan viikon päästä vielä antaa viimeisen. Siellä on niin paljon sikiöintiä näissä pesissä, että mä uskon kyllä, että he pärjää talve. Toki mä mistään mitään tiedä, mutta oletan. Sitten olisi emo vaihdettu ja toinen satsi talviruokaa laitettu tähän pesään. Kaikki pesät on nyt niinku
talviruualla tuossa, tai laitettu uudet talviruuat. Ja emohommasta vielä kans sen verran, että minkä takia se vaihdettiin nyt, eikä vaikka silloin ekalla ruokinnalla. Niin mä oon laittanut tonne muurahaishapon silloin 2 viikkoa sitten. Niin ajatus oli se, että se uusi emo ei ottaisi niin paljon osumaa siitä muurahaishaposta, koska ei se ole niille niinku myöskään niinku sillai hyväksi, että se heikentää ehkä sitä emoa tai se voi olla haitaksilla tai mitä tahansa. Niin se sai se isommat höyryt sieltä pois. Tuollahan on siis happoalusta vielä, mutta se sai isoimmat höyryt otti vastaan toi vanha emo ja nyt laitettiin vasta uusi emo. Toi happoalustahan jää tonne kyllä nyt vielä, että se on niin kauan kuin ruokintaa hoidetaan, talviruokintaa, että se siellä pikkuhiljaa höyrystyy. Niin Mutta on se varmasti ne isoimmat on höyrystynyt sieltä nyt pois. Mut joo. Mä oon kyllä tosi tyytyväinen nyt pesien tilanteeseen niin kuin talvea ajatellen. Katsotaan nyt mitä se sitten on vielä 2-3 viikon päästä, jos noit pesiä enää uskaltaa avata sitten. Alkaako tulee viileä kelei. Mutta kyllä mä nyt uskon. Täytyy nyt ainakin silloin kun laatikot ottaa sit ruokintalaatikot pois, niin kurkat sit vielä siinä kohtaa, että mikä siellä on, onko siellä sikiöintiä, jos on semmoista keliä. Et mä en aio niitä sit ylimääräistä availla, jos vaan näyttää siltä, että on kauhean kylmää keliä, etten mä sössis sitä talvikehitystä sit kaikissa taas kalkkisikiöön. Joo. Tullaan vielä viikon päästä kurkkaamaan, että alkoiko toi emon muni, onnistuko vaihto?